Sitten testi, niin voitko sä lähteä ykää pitää, kun mä laitan sen valjaisen? Joo. Bruno on tuolla. Hyvä. Mä juoksen nyt. Se on ihana aurinko. Älä viitti. Niin seiso paikalla. Eiks nää aika makeita? Sä sanoit siitä veljestäkin. Nää on niitä F-peliä. No niin. Mä sanon nyt joku kuuluu. No niin, mä sanon. Oletko huulirasvaa? Näytätkö kyllä? Ei mä muista, että se on mukupesketi kirvenen selkeä, kun sä oot. Joo. Niin, sitten. Joo. Elämän pieni hyppimästäkin ei. Se on nyt mulle saa yrittänyt koko päivän varjota. Ihan puolestani väliin kakkuun, että varmaan niin, se on mun niin, se on kyllä se. Hän on en anna mene helppiin. Niin, on tullut noin purri. Joo. Niin kyllä, niin se ei anna kyllä. Se silmät kiinnitti niin pahasti. Joo. Söppöökö se on niin luokka? Tämä mitä mä tarkoitin niinku paikkaassa ja pikossa on samaa, niin antaa sieltä toiselta puolelta. Saaliksella ei tule. Et se on vähän niinku fighteristi oli se. On kuullut siis tämmöisen. Että se on hyvä, kun on Se ilme. Mikä mä en näe sitä nyt? on silmät tuolla. Anna sun. No niin, kato nyt. Mä sanoinkin, että niille toimii nää niin paljon paremmin. Se on just tää puoli on. Pampi. Se on se pampitreenit, niin mitä mä yritin selittää. Se vauhti tulee ihan eri tavalla. Ai miten se on ihana! Ne on niin se pampi juttu. Mä yritin selittää tätä sulle, että se niinku toimii. Ai, kun hieno. Näetkö kun Vikkelästä tuli sit kuitenkin? Näetkö sä kun sä... Niin sit se pysyy. Niin pysyy. Tätä mä yritin eilen teille kertoa. Ihana. Miten teille nyt tehdään? Vielä äänistä. Mitä tälle nyt tehdään? Kato. Ihana pari. Yksi pieni lätkästä, niin fighter on samanlainen. Se vaatii vaan... Ihana. Ota mahtaa remmi. Ne ei nää pennut vai? Eikö se ei niinku tuu sieltä saaliin? Niin siellä airinkeleitä, joo kyllä. Se on ihan järkyttävää miten ne tässä iässä se näkyy. Kiasoli vaan. Oi, hyvä. Mut saa rikata mua vittu, joka mä sen tätä kaikkea. Musta on niin kiva katsoa, kun se on niin ihana. Se on niin touhu. Kaivat ja sieltä etukautta oikein. Pure. Ehkä se ikä siihen, että on ikä. No ihan varma, että täytyy paikkaa. No hei! Se on kattaa huomioon. Se ei toimi sille, jos sille ei anna vähän. Sehän on melkein yhtä ihana kuin pikkunälkä. Pikkunälä ei